Hyvää päivää, Antero Hynynen, Muay Thai, kysy ja vastaa palsta. Meillä on kysymys Kasimirilta ja kysymys kuuluu näin. Minkälainen voimaharjoittelu olisi hyvä thainyrkkeilyn oheisharjoitteluksi? Tämä on aika kattava, laaja kysymys ja mä aion tässä videossa nyt vastata vaan siihen, että mikä mun oma näkemys aiheesta on. Ja teen seuraavan videon, missä sitten kerron tarkemmin, että miksi ja miten saadaan pidettyä homma tiiviinä. Tosiaan voimaharjoittelu on ihan hyödyllistä. Me tarvitaan voimaa ja myös thainyrkkeilyssä se on hyödyksi. Joka tapauksessa se tulee olla suhteutettuna taitoon ja kuntotasoon, että me saadaan siitä haluttu hyöty. Voimaharjoittelussa thainyrkkeilyn kannalta tärkeitä osa-alueet olisi perusvoiman kehittäminen, voimakestävyys ja sitten räjähtävä voima. Ja näistä kahta ensimmäistä perusvoimaa ja voimakestävyyttä olisi hyvä harjoitella ihan lajiharjoitteen ohessa. Esimerkiksi kehon painoharjoitteella tehdä punnerruksia, kyykkyjä, leukoja ynnä muita lihasharjoitteita lämmittely- ja loppuveryttelyn yhteydessä sekä myös erinäköisiä kuntopiiriharjoitteita voimakestävyyden kehittämiseksi. Ja sitten räjähtävän voiman kehittämiseen tarvitaan lisäpainoja ja sitä olisi hyvä tehdä vähän enemmän kausittain ja harvemmin. Ja tosiaan tässä voimaharjoittelussa oleellista on, että perusvoimatasot on kunnossa, että sitä perusvoimaa löytyy. Silloin me voidaan lähteä kehittämään vasta todella voimakestävyyttä ja myös sitä räjähtävää voimaa. Ja sitten näitä ominaisuuksia on kehitetty, niin voidaan siirtää ne lajiharjoitteisiin lajiharjoittelun kautta. Ja mä suosittelen tekemään kausittain yhtä osa-aluetta kerralla ja kerran viikossa. Lajiharjoittelu pitäisi olla se pääpainotus aina treenissä, toistoja, toistoja, toistoja ja sinne sitten kerran viikossa sekaan voimaharjoitteluun. Totta kai ensin se perusvoimatasot treenataan kuntoon. Keskitytään esimerkiksi kuukauden verran siihen perusvoiman kehittämiseen. Sen jälkeen voidaan seuraava kuukausi keskittyä voimakestävyyteen erinäköisten kuntopiirien, mäkijuoksun tai intervalliharjoitteiden avulla. Ja sitten voidaan ottaa se yksi kolmas kuukausi sitten räjähtävän voiman harjoittamista. Ja näitä olisi hyvä tehdä tosiaan kausittain, ei koko ajan. Ja silloin kun on kilpakausi, silloin voimaharjoittelu jätetään sivuun. Ja sitten taas jos on peruskuntokausi, niin silloin voidaan keskittyä vähän enemmän useamman kerran viikossa. Mutta lähtökohtaisesti kerran viikossa ja keskitytään perusvoimaan, voimakestävyyteen ja räjähtävään voimaan. Miksi ja miten? Lisää seuraavassa videossa. Kiitos kysymyksestä, Kasimir. Antero Hynynen, Muay Tribe.